Hallitusohjelmassa halutaan vahvistaa vientivetoista työmarkkinamallia. Mistä siis on kyse? Hallitusohjelmassa kaavaillaan lakiin palkkakatto, jossa valtakunnan sovittelijan kädet sidotaan vientialojen neuvottelemaan palkankorotustaso. Jatkossa vientialat määrittävät palkankorotusten tason muillekin aloille, siis myös niille aloille, joiden palkankehitys on jäänyt palkkakuoppaan. Työnantajahan voi jatkossakin sopia paremmista palkoista, mutta mikä intressi heillä on, jos he tietävät, että sovittelijan kädet on sidottu lailla? Laki halutaan säätää, vaikka se estäisi naisvaltaisten ja työvoimapula-alojen kipeämmästi kaipaamia palkankorotuksia. Palkankorotuksista ja muista työn tekemisen ehdoista pitää jatkossakin päättää työntekijöiden ja työnantajien välillä ilman hallituksen väliintuloa. Vaaditaan siis yhdessä aidosti vaikuttavaa työllisyys- ja talouspolitiikkaa.